Tervetuloa seuraamaan Peppussin opastettua kiertokäyntiä. Peppus on entiseen kirjastoautoon rakennettu liikkuva johtokeskus vapaaehtoisen pelastuspalvelun käyttöön. Ovesta sisään astuessamme saavumme asiointitilaan, jossa tehtävään osallistuva henkilö pystyy hoitamaan kaikki asiansa niin johdon kuin viestinkin kanssa. Ajoneuvon muut tilat, johtotila ja viestitila, ovat tarkoitettu vain ajoneuvossa työskentelevien käyttöön. Johtotilassa, joka sijaitsee auton takaosassa, on ajoneuvon vasemmalla puolella varastohyllyjä, joissa sijaitsevat muun muassa johdon tarvitsemia tarvikkeita kuin viestin lisäantennitkin. Hyllyn etupuolella on ilmoittautumissihteerin työpiste. Aivan ajoneuvon takaosasta löytyy johdon varsinainen työskentelytila. Tilassa on istumapaikkoja jopa 7 hengelle, 2 Sunray-päätettä, valkotaulu ja iso pöytä, mihin kartan mahtuu levittämään. Ajoneuvon oikealla puolella eteenpäin mennessä on keittiö, joka on vielä hieman keskeneräinen, mutta kahvit täällä saa jo keitettyä. Sen vieressä ilmoittautumissihteerin käytössä oleva Sunray-pääte. Ja tässä vielä varsinainen asioimispiste johtoon päin. Viestin tila pitää sisällään viestimiesten työpisteen, pienimuotoisen korjailupaikan, viestipäällikön työpisteen ja kalustopisteen. Ensimmäiseksi oikealla puolella on viestimiesten työpiste. Työpiste sisältää 2 Sunray-päätettä, useita eri taajuusalueiden radiopuhelimia, sääaseman, antennimatriisin, jolla mikä tahansa radio voidaan kytkeä antennimastoon asennettaviin antenneihin. Ajoneuvon edessä sijaitsee viestipäällikön työpiste ja sen takana ajoneuvon tulostin, kopiokone, skannerilaitteisto. Edessä vasemmalla sijaitsee korjailupiste sekä kuljettajan paikka. Näiden takapuolinen alue on varattu kalustopisteen käyttöön. Palveluluukku sekä viereen sijoitettu taajuuslaskuri. Asiointitilaan on varastoitu viestin mastokalustoa, antenneja ja kaapeleita niiden kytkemiseksi. Kalustopalvelu tapahtuu tästä.